päästä vaan koira vapaaksi. Lähdetään sitten tänne. Kira! Siitä. Tänne näin, tuumista vaan. Joo, sinne. Ja portaat ylös. Joo, mennään sieltä. Ja sitten sinne oikealle. Oikealle, se on. Joo. Kira! Laitetaan tää valot. Laita valot aina. Jatka sieltä. Ja sieltä ovesta sisälle. Okei, täältä. Ja sitten siinä on vasemmalle portaat, niin sinne. Okei. Joo. Ja mennään sinne. Pitää. Täällä saattaa koira vähän liikkua ja voit itsekin kuljettua. Vähän liikkua täällä. Joo. Jos haluat, voit kiipeilyttää koiran noita portaita pitkin. Mä menen ylös. Moi! Ottaa makukalaa, jos haluat. Hyvä. Ipsi. Joo, se riittää, ei tarvitse mennä liikaa. Palata alas. Sitten tuo. Ohjetta läpi. Ja täällä eteenpäin vaan. Sieltä vasemmalta ovesta. Vasemmalle. Raapoli. Joo. Sieltä. Hyvä painetta sinne ohjaajalle. Ja sitten sinne eteenpäin käytävää pitkin. Tonne näin. Joo. Joo. Sinne. Mennäänkö täältä näin? Joo. Sieltä läpi vaan. Ja jää tähän portaiden alapäähän ottamaan. Okei. Eli nyt voit jättää koiran tänne istumaan. Aha, tähän näin. Ja sitten tehdään etsintä tuonne ylhäälle. Kiitos.